Tämä on puheradio. Ei kun kahvitauko. Päivä. Minä olen Matti Backman ja tämä on Kuutaa radio. Ja tänään on ketkuttelijoina Henri Repo, Jari Pukki, Juha Pyöttiä ja Tommi ja Antero Pylkkö ja J.P. Talatti. Ja tänään ketkuttelemme aihetta jääkiekon MM-kultaa. Itse ja huomea ja koulun päättäjät ja allergiatta. Ja entenä on jääkiekon lämpökulta. Luomi pelat, jääkiekon lämpökitat järjestettiin tänä vuonna Lomakiatta. Ja kaikki kuuden viitettä pelattiin loppuottelu, eli kultaotteluja. Eikä tällä kertaa oli Tuomi Kanada vattaajaa. Eikä Tuomi voitti kultaa Kanadan lukemin 3-1. Ja Tuomi teki 3 maalia. Ja yksi jääkiekkopelaaja oli Marko Anttila, jonka lempinimi oli Mörkö, ja yhden maalin teki Petonen, ja Suomi voittanut kultaa pidettyä työtöntä 95 ja 2011, ja edelleen tottelut oli Ruottia vastaan, ja MM-kitat järjestettiin tämmöinä kyllä Lovakiatta, ja ensi vuonna ne on itse veittittä, ne jääkiekon MM-kitat. Minun poistani kauan eläkö ja hip hip hurraa Suomelle ja ennen kaikkea Suomen jääkiekko uudelle tulevalle legendalle Mörölle. Niin Mörkö on nyt Suomen jääkiekon uusi legenda ja jääkiekon sankari ja niin edelleen. No niin, nyt mennään asiaan. Suomi oli paras tänä vuonna 2019. Siellä kyllä ne kaikki Markkoja. Ketä se kaikki oli kaikki leijona, se oli kaikki ne, minä en muista näitä mimiä kaikki, mutta oltiin paljon uusia ihmisiä nyt tällä hetkellä. Nyt täytyy sitten opiskella nyt oikeasti. Ja olisi ok Suomen leijonille ja Sauli Niilystöllekin. Sauli luovutti avaimenkin sille yhdelle suomalaisille ja mitäs muuta Sauli kiitti se, mikä sitä korna oli, tämä mimi olikaan, he. Oli tämä Lenny korna, he. Katso kaikki pelitkin ja Lenny oli mukava. Katso, se oli hieno se Lenny, katso hienot pelit ja sitten mekin katsottiin ja sitten me voin lisätä, että me otin kakkuun pipaliin ja lyysipiikka, leipää, liaskaa, teettä ja kahvia ja kaikki mitalipeliihin. Suomi oli paras, kun se voitti P-pelin nykyään. Siinä asiassa minäkin olen samaa mieltä, että Suomi on hyvä maa. Kanadan meidät vähän hävisivät pelin. Se on vähän Suomelle hyvä, että voitti. Suomi on paras jääkiekkojoukkue. Paljon onnea Suomelle ja paljon onnea Mörölle. Eli tämä Marko Anttilan saa nimen Mörkö. Mörkö pisti sisään 2 maalia ja sit se on se Kevin Lankinen, aika hyvä se. Ei paljon päästellyt maaleja, ei imassu. Mut sitä me kuulemme, menee NHL, että joku suomalaisista lähtee ja sit tulee taas uusia tuolla. Toivottavasti ei siellä Rapakon takanakaan, niin ei imajaa sitten tekee. Ne tekee siellä tuplarahaa. Ja sitten on lehdessä on kaikki ne mittarit, Iita-Sanomat ja kaikissa lehdessä ja Iita-Sanomat ja mikäs toinen lehtikin oli, Iita-Sanomat ja Irta. Siellä on kaikki, siellä on mittari, mikä sitä laittaa ylös, semmoinen tämmöinen, mikä Suomi voitti tämän. Mitali on yksi ja pokali nostettiin ja pokali ja mitalit ja ne kiittivät kaikkia ylös, kaikkia ihmisiä, ne kiittivät kaikkia ihmisiä siellä jääkiekossa. Oli missä tämä paikka, oli
ulkomaan, oliko se Slovakia, missä ne peräskin he. Slovakia, kiitos kaikille suomalaisille ja kiitos Sauli Niilystölle ja kiitos kaikille. Jääkiekkoan itä on pelattu jo. Itä on pelattu jo monta kymmentä vuotta, vaan 20-luvun lähteitä on jo pelattu jääkiekko enemmän kitoja. Löikö mörkö sisään. Tämä on kahvitauko ja tämä on kuutalo ja elävä ajana on itten te koulun päättäjäitet ja tänä viikonloppuna on koulun päättäjäitet ja eikä oppilaat ja ketä lomalle ja palavatta elokuuttavatta kouluja. On myös ylioppilat juhuja ja valmittuja jaitia ja moneita kodetta vetetään ylioppilat juhuja ja valmittuja jaitia ja jotkut päättää perut koulunkin ja on kevätjuhla koulutta, jotta otetaan tuvivirti ja on muuta ohjelmaa ja aina päättötodittut myötkin. Joutuus armaaka, vaan suvi suvonen, taulisti joka paika, me kukka sielläkin. Ja siunaa meitä kaikki, ja lumaa siunako, ja armon Herra kiittää, vaan luvan jo on. Okei, minä sanoisin, että hyvin suoritettu, hyvää työtä nykyopiskelijoilta. Voitte olla ylpeitä itsestänne, mutta ihan tällainen pikku ihan viisas vinkki, että tällainen elämänopetus on, että te olette pärjänneet hyvin tähän asti ja arvostakaa elämää, älkää hettikö sitä syrjää vaan tosta vaan. Onhan se taas kerran koulujen kevätjuhlien päättäjäiset. Onneksi olkoon kouluvuosi tai vuodesta. Kun päiväkodin kesällä, koulupäättäjäiset, ne saisit oikeasti läätönenkin varmaan. Läätönen varmaan annetaan niille lapsille ja nota linskaa tai mitä leipäliaskaa tai liisipiäkä, mitä on helppo ruoka ottaa. Kiitos kaikille. Ja opetalle kiitos. Opetkin sanoo tai voi ostaa vaikka kukankin vaikka niille opettajia. Kiitos tästä koululaisista. Kuusa radio. Kahvitauko. Tämä on Kuusa radio ja nyt puhutaan sitten kaikkea kiusaavasta allergioista puhutaan. Allergia on semmoinen, että voi olla IT-allergia ja voi allergioittaa nuhaa ja ytkää ja kutinaa ja kaikenlaisia allergioita. Voi olla ruuakin allergia vaikka kalalle ja lihalle ja itruut edelmille. Ja allergioita on niin monenlaisia. Voi olla semmoisia ainakin, vaikka voi olla siitepölykin. Mulla on paljon, siitä on ollut tänä vuonnakin siitepölyjäkin. Ja sitten ne kutittaa käsiä ja naamaakin kutittaa oikeasti siitepölykin. Siitepöly voi vaikka aivasta, tulee lääkkääkin, tulee paljon lääkkää. Ja silmät kutittaa, pitoittaa lääkkeekin ja täytyy lähteä luoto kävelemään. Kävelemäkin ja täytyy elää normaali elämä ja keppikävelykin voi harrastaa ja pihakävelykin ja kaikkea siihen keväällä. Hei.
Ai puhutaanko nyt meidän Allegas Voihan, mun inhokkiaiheeni. No sanottaisiko tälle, että yksi kesällä kun puu heilahtaa tai kasvi kukkii, niin sieltä tulee siitepölyä ja se tietää vaan tuskaa ja kärsimystä allergisille, ne jotka kärsii siitepölystä. Ja siitepöly, joka aiheuttaa tuota nenänvuotoa, silmien kutinaa ja vuotamista, on oikeita tuskaa ja vielä pahemmassa tapauksessa ihottumaa. Mutta onneksi joillakin on vaan lievät sellaiset. Ei välttämättä vaan sellaisia, että olisi jo koko ajan sellainen ongelma. Ja sade. Oli melkein unohtamassa sen sade. Se on melkein kuin tuota pelastus taivaalta, nimittäin se tuo siitepölyt maan tasalle, eikä se sitten sen aikaa jälkeen vähän aikaa tulee ongelma. Ei tule allergisille ongelmia. Sade on niin toisin sanottuna siitepöly allergisten pelastus toisin sanoen. Sitten tulee puhuttu, että allergia on sellainen yksi huono asia. Se on vähän semmoista inhottavaa se allergia, että ja siitepöly on niin paha, että sitten tulee yskää nuhaa ja silmiä rupeaa kirvelemään. Kyllä. Ja vielä yksi asia, että se on hyvä sen takia, että sataa vettä. Mulla on joutunut nostaa tuonne sataseen allergialääketeen. Ennen kuin alkoi auttaa, ei se kyllä 10 milliä mihinkään auta. Se on kuin hyttysen pistossa 10 milliä. Vähän lisää pillariin, niin se menee hyvin. Ei ole enää tukkeessa, eikä punota silmät. No sitten puhutaan agrikkiakin. Kyllä se siitä paljon vettäkin täytyy sataa ja oikeasti vesikin on hyvä tee kaikille. Vettä sataa ja sitten siitä paljon agrikkiaa. On se semmoisia agrikkiä, ne voi kutita vaikka silmiä kiihee oikeasti. Ja sitten on näitä käsiä ja vaikka seikkaa tai maahan voi kutittaa, mihin ne menee. Menevät. Kuutaa radio. Ahtaako? Kautaako? Kuutaa radio. Ahtaako? Kautaako? Kuutaa radio. Ahtaako? Kautaako? Tämä oli Kuusaa radion kahvitauko ja keskustelijoina Matti, IP, Tommi, Jari, Antelo, Hetri ja Uha Pyöksiä. Ja Nani, ei muuta. Kiitos kun kuuntelitte. Kahvitauko!